Tässä varmaan nyt jonkun verran tulee näitä samoja asioita, mitä tässä on aikaisemminkin käsitelty. Eli vähän alkuun mulla on näistä samoista, mitä Arja puhui ansiokkaasti, eli henkilötiedosta jonkun verran tunnisteellisesta tiedosta ja anonyymista tiedosta, mutta ei varmaan ole pahitteeksi, että näitä asioita nyt vähän sillain juntataan teidän päähänne. Yritän välttää. Mä yleensä aina käytän tätä latteutta, että kertaus on opintojen äiti, niin mä yritin nyt kiertää sen jollain toisella tavalla, mutta käytännössä sitähän se on. Eli tämä tunnisteellisten aineistojen käsittely myös laadullisten aineistojen kohdalla tietysti pohjaa tähän henkilötietolakiin. Ja kuten tässä on jo tullutkin selväksi, niin henkilötieto ja sen määritelmä voi olla aika laaja. Ja henkilötieto voi olla niin kuin kaikenlaista luonnollista henkilöä tai hänen ominaisuuksiaan ja elinolosuhteitaan kuvaavia merkintöjä, joissa tämä henkilö tai sitten hänen lähipiirinsä, perheensä tai muut samassa taloudessa asuvat voidaan tunnistaa. Eli kaikki luonnolliseen henkilöön liittyvät tiedot voi olla henkilötietoja. Et se voi tietenkin ehkä tuntua vähän sellainen musertavaltakin, jos ajattelee, että niin kuin tämä henkilötietojen määrä voi potentiaalisesti olla aika valtaisa. Ja Arjakin siitä mainitsi jo, että henkilötiedon luonnetta ei ole rajattu. Että se on mun mielestä niin kuin aika merkittävä tietää, että niin kuin tämä henkilötieto voi tosissaan olla myös mielipide, väite tai arvoasetelma, ja se voi olla myös siis subjektiivinen, eikä sen tarvitse pohjautua mihinkään niin kuin totuuteen, tai sille ei edellytetä minkäänlaista totuudellisuutta tai todennettavuutta. Ja tutkimusaineistoissa nämä henkilötiedot voi tosiaan koskea näiden tutkittavien lisäksi myös kolmansia osapuolia ja joissain aineistoissa hyvin laajastikin kolmansia osapuolia. Et senkin takia näissä aineistojen anonymisoinneissa kannattaa olla hyvin tarkka, eikä vaan keskittyä sit siihen, että mitä nämä tiedot vois paljastaa tästä tutkittavasta itsestään. Ja tieto on tosiaan tunnisteellista, jos sen perusteella voidaan tunnistaa yksittäinen henkilö. Ja tämä henkilö voidaan siis tunnistaa, tai tämä tunnistaminen voidaan tehdä niin kuin pelkästään niin kuin yhden yksittäisen tiedon perusteella, tai sitten useamman tunnusomaisen fyysisen, psyykkisen, taloudellisen, kulttuurisen tai sosiaalisen tekijän perusteella. Ja suorista ja epäsuorista tunnisteista onkin ollut puhetta. Mä niistä pikkasen vielä tässä nyt niin kuin puhun, että varmasti menee oppi perille. Ja henkilötietolain mukaan tosiaan myös nämä niin sanotut pseudonyymit aineistot on tunnisteellisia. Niistäkin oli jo niin kuin Arjalla esimerkki siitä, että joissain tutkimuksissa saatetaan henkilötunniste tai henkilötunnus vaihtaa havaintotunnukseksi. Ja jos tutkimusryhmällä on koodi, jonka pohjalta sit nämä aineistot voi yhdistää, niin kyseessä ei ole anonyymi aineisto. Eli suorat tunnisteet, nehän siis on sellaisia tunnisteita, jotka riittää yksin tunnistamaan sen tutkittavan. Eli ei tarvita mitään muita tietoja sen lisäksi välttämättä. Ja suoria tunnisteita on tosissaan koko nimi, henkilötunnus, henkilön nimen mukainen sähköpostiosoite, sitten erinäiset biometriset tunnisteet, kuten sormenjälki, kasvojen muodot, ääni, iiris. Jostain olin lukevinani, että myös tämmöinen henkilökohtainen allekirjoitus, siis käsin tehty allekirjoitus, olisi biometrinen tunniste. Tietoarkistossa puhutaan näiden suorien tunnisteiden lisäksi sit vahvoista epäsuorista tunnisteista. Ja ne on sellaisia yksittäisiä tietoja, joiden perusteella henkilön voi kohtuullisen helposti tunnistaa. Ja tällaisia on esimerkiksi osoite, puhelinnumero, auton rekisterinumero, harvinainen ammattinimike tai harvinainen sairaus tai jotakin muuta. Ja sitten taas epäsuoria tunnisteita, niitä voi olla aika paljonkin. Sellaisia on muun muassa sukupuoli, ikä, asuinkunta, ammattinimike edelleen. Ja nämä epäsuorat tunnisteet harvoin yksin riittää tunnistamaan tutkittavaa, mutta kun ne yhdistetään muihin
suoriin tai epäsuoriin, vahvoihin epäsuoriin tunnisteisiin, niin ne usein sit mahdollistaa sen tunnistamisen. Ja varsinkin mitä enemmän näitä epäsuoria tunnisteita on, niin sitä todennäköisemmin voidaan sitten tunnistaa tutkittavia. Ja tietohan on siis anonyymiä silloin, kun nämä henkilön tunnusomaiset piirteet koskee samanlaisina useampaa henkilöä, eli niitä ei voi yhdistää yhteen tiettyyn henkilöön. Ja mä oon nyt tehnyt tähän tämmöisen esimerkin, tämmöinen kuvitteellinen haastattelutilanne. Minä olen antanut haastattelun aiheesta X. Ja siihen on taustatietoina sit kerätty syntymäaika, asuinpaikka, sit ammatti, työpaikka ja koulutus. Ja äkkiseltään tämä nyt voisi niinku näyttää siltä, että no joo, Tampereen yliopistossa on varmaan aika paljon Tampereella 70-luvulla, niinku Tampereella asuvia 70-luvulla syntyneitä filosofian tohtoreita, jotka on niinku pseudonyymin perusteella naisia. Mutta tässä tämä ei itse asiassa ole mitenkään anonyymi, vaan tämä on itse asiassa aika tunnisteellinen, koska tästä ammatti, tieteenala asiantuntija, on äärimmäisen harvinainen. Mun käsittääkseni tällä ammattinimikkeellä toimii tai on toiminut niin kuin kaksi henkilöä. Toinen olen minä, toinen on meidän tietoarkiston toinen tieteenala asiantuntija, joka itse asiassa ei enää ole meillä tieteenala asiantuntijana. Mutta jos googlettaa tieteenala asiantuntijan, niin sieltä tulee osumina lähinnä ainoastaan minä ja sitten tämä meidän tietoarkiston entinen tieteenala asiantuntija. Ja sitten kun tästä aletaan katsomaan, okei, meistä toinen on filosofian tohtori ja se olen minä. Eli tästä aika herkästi pystyy yksilöimään, että tämän haastattelun antanut Pirkko on itse asiassa Katja Feldt. Mutta jotta tästä tulisi anonyymiä, niin voidaan lähteä karkeistamaan näitä tietoja tai siirtää yleisemmälle tasolle. Eli voidaan jättää tuo syntymäaika kyllä hyvin, tai sitäkin voitaisiin ehkä lähteä luokittelemaan, laittaa vaikka, että syntynyt 75-79 tai jotakin sellaista. Tietenkin asuinpaikka voidaan muuttaa kunnaksi, eli Pirkanmaaksi. Tämä ammatti voidaan nostaa yleisemmälle tasolle, esimerkiksi erityisasiantuntijaksi tai asiantuntijaksi pelkästään. Sekin taas niin kuin sitten tekee siitä ehkä vielä niin kuin yleisempää. Työpaikaksi voidaan merkitä yliopisto tai esimerkiksi korkeakoulu. Ja koulutus voidaan muuttaa ylemmäksi korkeakoulututkinnoksi. Et noiden tietojen perusteella on huomattavasti hankalampaa yksilöidä, että tämä Pirkko olen juuri minä. Ja tosissaan tähän anonyymin tiedon määritelmään kuuluu myös lisäksi tämä, että henkilöä ei voida tunnistaa huomioiden nämä kohtuullisesti toteutettavissa olevat toimenpiteet, joista Arja jo puhuikin. Ja tietosuojavaltuutetun mielipide on se, että edes tutkittava itse ei saisi tunnistaa itseään aineistosta, mutta tietosuoja-asetus ei tätä kuitenkaan määrittele ihan näin tiukasti, vaan tietosuoja-asetuksessa on lähinnä se, että kolmannet osapuolet eivät saisi tunnistaa tätä tutkittavaa. Ja käytännössä ihan näin anonyymiä aineistoa on aika vaikea tuottaa, josta tutkittavat itse eivät ehkä pystyisi itseään tunnistamaan. Ja sitten sen lisäksi tietysti anonymisoinnin tulee aina olla peruuttamatonta, jotta voidaan puhua anonyymistä, siis todella oikeasti anonyymistä aineistosta. No sitten aletaan lähestyä jo vähän tätä tämmöistä niin kuin käytännöllisempää puolta, eli kuinka näitä tunnistetietoja käsitellään. Et tässä vielä vähän tällaista niin kuin yleisempää tasoa. Ja tunnisteellisia tietojahan voi siis käyttää tieteelliseen tutkimukseen silloin, kun se on tarkoituksenmukaista, perusteltua ja suunniteltua. Eli jonkunlainen niin kuin suunnitelmallisuus ja joku pointti siinä täytyy olla, että minkä takia halutaan kerätä tunnisteellisia tietoja. Ja nämä tunnisteelliset tiedot tai tunnisteet ja sitten myös niiden säilyttämisaika on määritettävä rekisteriselosteessa, joka on sitten pyydettävä tällaista tutkimusta varten, jossa aiotaan näitä tunnistetietoja käsitellä. Et ihan niin kuin huvin vuoksi ei tunnisteellisia tietoja saisi kerätä
jos niillä ei ole mitään niin kuin tutkimuksellista tarkoitusta. Ja sitten tunnistetietojen käsittelyssä tietenkin korostuu tämä suunnitelmallisuus. Sitä me tässä varmaan tämän päivän aikana näissä kaikissa esityksissä halutaan korostaa. Eli se helpottaa sen suunnitelman tai siis sen tutkimuksen tekemistä ja myös sen aineiston käsittelyä aika paljon, kun on alusta asti selvää, että kuinka näitä tunnistetietoja on tarkoitus kerätä ja käsitellä. Et niin kuin tällaisessa tutkimuksessa ei oikein voi mennä ihan siltä pohjalta, että mikä on fiilis tällä hetkellä ja millä nyt tuntuu, vaan niin kuin jo siinä tutkimuksen alussa olisi kyllä aika hyvä niin kuin olla aika tarkka suunnitelma siitä, että kuinka näiden tunnistetietojen käsittely tulee tapahtumaan. Ja näiden tunnistetietojen käsittely on tosiaan aina aineistokohtaista, et ei ole mitään sellaista niin kuin sapluunaa, joka toimii kaikkiin aineistoihin, tai että kaikkien aineistojen kohdalla käsitellään tunnistetietoja aina samassa, tai niin kuin käsitellään aina samalla tavalla, tai anonymisoidaan aina samalla tavalla, koska aineistot on hirvittävän niin kuin yksilöllisiä. Joissain aineistoissa näitä tunnistetietoja on erittäin paljon, joissain niitä on vähän vähemmän, ja sitten on myös tämä niin kuin kategoria, että on niin kuin mitä tahansa siltä väliltä. Mutta ehkä tämmöisenä yleisenä ohjeena näille tunnistetietojen käsittelylle, tai oikeastaan ensimmäinen niin kuin tämmöinen askel on se, että tarpeettomat tunnisteet tietysti poistetaan aina, kun se on mahdollista. Ja sitten myös sen verran huomauttaisin, että näiden tunnisteellisten tietojen jättäminen tutkimusteksteihin voi olla joissain tapauksissa perusteltua. Esimerkiksi jossain asiantuntijahaastatteluissa haastatellaan vaikka ammattipoliitikkoja tai puoluejohtajia jostakin heidän poliittiseen toimintaansa liittyvästä niin kuin asiasta, niin tällaisissa tapauksissa esimerkiksi henkilöiden koko nimet on mahdollista jättää näihin teksteihin. Toki tämä asia on sovittava näiden niin kuin tutkittavien kanssa. Ja sitten myös historian tutkimuksessa nämä tunnisteellisten tietojen jättäminen, sekin on mahdollista. Ja tietenkin historian tutkijat usein arvostaa hyvinkin tämmöistä niin kuin tunnisteellista tietoa aika paljonkin. Ja varsinkin niin kuin kuolleiden henkilöiden kohdalla tunnistetietoja voidaan niin kuin ehkä jättää näihin teksteihin, koska tietosuoja-asetus ei koske kuolleita henkilöitä. Ja jos selkeästi tutkitaan jo edesmenneitä henkilöitä ja heidän elämäntarinoitaan, niin siinä vaiheessa se kyse näistä tunnistetietojen käsittelyssä ei ehkä ole enää tämmöinen lainsäädännöllinen tai tietoturvakysymys, vaan enemmänkin semmoinen eettinen kysymys. Ja vielä selkeämmin, että mitä arkaluontoisemmasta tutkimusaiheesta on kyse. Että jos tutkitaan vaikka jotain 1800-luvun kyläyhteisöissä eläneiden henkilöiden seksuaalirikollisia, niin siinä ehkä niin kuin tutkijan kannattaa kuitenkin niin kuin miettiä erinäisiä asioita, että kannattaako se tässäkään tapauksessa välttämättä puhua aivan niin kuin henkilöiden oikeilla nimillä, koska tällaiset asiat voi ehkä vaikuttaa nykyihmisiin myös. Mutta tämä on enemmän tosissaan semmoinen niin kuin eettinen kysymys. Anonymisoinnin lähtökohtina tosissaan tämä tapauskohtaisuus, jälleen korostan sitä, eli jokainen aineisto on niin kuin oma yksilönsä, eli mennään sen aineiston ehdoilla. Ja tietoarkistossa laaditaan jokaiselle aineistolle anonymisointisuunnitelma, jonka perusteella sitten suoritetaan tämä anonymisointi. Ja sitten vaikka sanoin, että niin kuin suorat ja vahvat epäsuorat tunnisteet poistetaan aina, mutta sehän harvoin tekee siitä aineistosta puhtaasti anonyymin. Koska sen lisäksi on aina huomioitava nämä epäsuorien tunnisteiden poisto ja muokkaaminen, koska ne kuitenkin saattaa antaa hyvinkin paljon yksilöivää tietoa sit näistä tutkittavista. Ja mitä enemmän näitä tunnisteita on, niin sitä huolellisemmin tämä anonymisointi tulee tehdä. Ja Elisa puhui myös tästä, että yksittäisiä henkilöitä ei saa tunnistaa aineistosta muualta saatavien tietojen perusteella. Ja tässä on jonkun verran, tai jossakin mainittiin, tämä esimerkiksi sosiaalinen media, jossa ihmiset paljastaa elämästään nykyään aika yksityiskohtaisiakin asioita.
että niin kuin se täytyy niin kuin huomioida, että niin kuin mitä kautta näitä muita tietoja on nykyään mahdollista saada ja mahdollistaako nämä muut tiedot sit sen, että voitaisiin tunnistaa henkilöitä. Ja tämä pätee myös kolmansiin osapuoliin, eli ei ainoastaan näihin tutkittaviin itsensä, vaan kaikkiin niihin semmoisiin henkilöihin, joita esimerkiksi siellä aineistossa, joihin viitataan aineistossa. Ja sitten jos on se aineisto ja sitten siihen liittyy jotakin taustamateriaaleja, jos myös saattaa olla tunnisteellisia tietoja, niin nämä kaikki olisi anonymisoitava myös tietenkin näistä taustamateriaaleista. Ja tässä on nyt siis nämä tyypillisimmät laadullisen aineiston anonymisointikeinot, eli poistaminen, pseudonymisointi, kategorisointi ja sitten tunnistetietojen vaihtaminen. Ja poistaminen on yksinkertaista, tietoja poistetaan ja varsinkin suorat tunnisteet poistetaan. Samoin tekstiaineistoissa niin tunnisteita sisältävät taustamateriaalit hävitetään, varsinkin jos ne sisältää näiden tutkittavien yhteys ja muita taustatietoja, joista pystytään yksilöimään näitä tutkittavia. Sitten aika tärkeää olisi huomioida myös tiedostojen mahdollisia niin kuin teknisiä metatietoja, mitä saattaa olla piilotettuna näihin niin kuin tiedostoihin, esimerkiksi kuvatiedostoihin. Et siellä saattaa olla erilaisia tekijä-, kuva- ja paikkatietoja, joiden avulla pystytään sit niin kuin yksilöimään henkilöitä ja tunnistamaan henkilöitä. Ja sit sen lisäksi aineistoista voidaan poistaa tämmöisiä yksilöiviä arkaluontoisia tietoja, ja se on perusteltua erityisesti sellaisissa tapauksissa, kun nämä tiedot paljastuu sattumalta, että niin kuin vaikka jossakin haastattelussa tämä haastateltava puhuu jostakin arkaluontoisesta asiasta vähän niin kuin sivulauseessa. Ne voidaan poistaa myös, mikäli ne ei ole sen tutkimuksen varsinaisena kohteena, ja ne poistetaan erityisesti silloin, mikä se, jos tämä tieto muodostaa jonkinlaisen tunnistamisriskin. No, pseudonymisoinnissa esimerkiksi henkilönimet vaihdetaan niin kuin peitenimiksi, eli pseudonyymeiksi. Eli Matista tulee vaikka Pekka, Annasta Liisa. Ja tämäkin kannattaa suunnitella aika johdonmukaisesti, että siellä ei sitten niin kuin huomata, että aha, okei, jossain vaiheessa jossain kohtaa Matti on muutettu Pekaksi, mutta jossain toisessa kohtaa se onkin muutettu Juhaksi. Tai Anna on jossain kohtaa Liisa tai Marja-Liisa tai jotakin tällaista. Eli tämä kannattaa myös niin kuin miettiä ihan niin kuin suunnitelmallisesti ja johdonmukaisesti ja toteuttaa johdonmukaisesti. Ja yleensä tämä henkilönimien pseudonymisointi on parempi ratkaisu kuin näiden nimien poistaminen kokonaan, koska se saattaa niin kuin tavallaan sit jotenkin vaikeuttaa ehkä tämän aineiston ymmärrettävyyttä, jos siellä on vaan nimi poistettu kokonaan. Ja sit julkisesti tunnettuihin henkilöihin voidaan viitata nimellä, mutta pseudonymisointi tai kategorisointi voidaan tehdä, mikäli tämä aineisto sisältää tämän henkilön yksityiselämään liittyviä jollain tapaa arkaluontoisia tietoja. Sitten kategorisointi on lähinnä näille taustatietoille tehtävä toimenpide, eli näitä karkeistetaan yleisemmälle tasolle. Ja usein nämä taustatiedot on kuitenkin niin kuin siinä suhteessa aika olennaisia, että ne on semmoista tärkeää kontekstitietoa, jonka poistaminen kokonaan sit voi heikentää aika voimakkaastikin sen aineiston tulkintaa ja ymmärrettävyyttä, ja sitä kautta huonontaa sen aineiston jatkokäyttöpotentiaalia. Ja henkilönimiäkin voidaan karkeistaa, varsinkin semmoisissa tapauksissa, että tämä henkilö esiintyy siinä aineistossa vain kerran tai ihan pari kertaa, tai ei ole muuten mitenkään keskeinen sen aineiston sisällölle. Tämä on edelleen esimerkkinä haastattelusta, että haastateltava mainitsee jossakin sivulauseessa vaikka naapurinsa Marjatan, niin tämä Marjatta voidaan sit kategorisoida esimerkiksi naapuriksi tai siskoksi, tai kuka ikinä hänen, tai mikä ikinä hänen roolinsa sitten onkaan. Sitten tietenkin kaikki yksilöivät työpaikat
ammattinimikkeet, toimipaikat, oppilaitokset, paikkakunnat ja niin edelleen, niin nämä pyritään kategorisoimaan yleisemmälle tasolle. Ja täälläkin kannattaa tosissaan turvautua näihin tilastokeskuksen luokituksiin, että näitä ei tarvitse itse keksiä näitä luokitteluja päästään. Joissain tapauksissa näitä tunnistetietoja voidaan myös vaihtaa. Et esimerkiksi tarkka syntymäaika, joka tunnisteena tulisi yleensä poistaa, niin joskus se voi olla merkityksellinen sen aineiston sisällön ymmärrettämiselle, että siinä on jotenkin se syntymä, vaikka henkilön syntymäpäivä saattaa olla just jotenkin todella merkityksellinen sen aineiston tai tutkimuksen tai aineiston kannalta. Niin tämmöisissä tapauksissa näitä tietoja on mahdollista muuttaa. Et syntymäaikaakin voidaan rukata, varsinkin tätä vuotta. Et sen sijaan, että vuosi olisi 76, niin se voidaankin muuttaa vaikka muutamaa vuotta myöhemmäksi tai aikaisemmaksi. Sitten tässä on vielä, mä en tiedä miten hyvin tämä nyt näkyy, tämä tunnistetaulukko, se oli vähän hankala saada mahtumaan kokonaisena tähän diaan, mutta se löytyy kyllä meidän nettisivuilta, eli tietoarkiston sivuilta, täällä on tämä alhaalla tämä osoite, mutta se on tämmöinen tunnistetaulukko, sen verran huomauttaisin, että se nyt ei ole ihan kattava, mutta se voi kuitenkin olla ihan hyvä apu silloin, kun lähtee tekemään tätä anonymisointia, että siitä näkee suuntaa antavasti ainakin, että mitä näille erityyppisille tunnisteellisille tiedoille kannattaisi tehdä, että mitkä tiedot on ensinnäkin suoria tunnisteita, mitkä vahvoja epäsuoria tunnisteita ja mitkä sitten epäsuoria tunnisteita ja kuinka tällaisten tietojen kanssa pitäisi toimia, mitkä poistetaan, mitkä luokitellaan tai karkeistetaan. Ja sitten ihan tällainen lopuksi tämmöinen vinkkikokouma tähän. Eli sanoin, että tietoarkistossa teemme kirjallisen anonymisointisuunnitelman jokaiselle aineistolle. Suosittelemme myös, että tutkija tekee tällaisen itse, jos hän anonymisoi aineistojaan, koska siitä on varmasti ihan hyötyä, että ne asiat on oikeasti kirjattuna ylös, niin ne pysyy muistissa. Ja se heti kuitenkin niin kuin lisää sitä suunnitelmallisuutta tässä anonymisoinnissa. Sitten jälleen kerran, hyvä tarkastaa tai pitää tarkastaa kaikki nämä taustamateriaalit, ettei sinne vaan ole livahtanut mitään tunnisteellisia tietoja kenestäkään. Ja tosiaan tunnistetietoja ei saa jäädä kolmansista henkilöistä. Tämä on usein hankala tunnistaa aineistossa, että niin kuin on selkeästi ehkä helpompaa niin kuin pongata ne tutkittaviin liittyvät tunnisteelliset tiedot kuin kolmansiin henkilöihin liittyvät tunnisteelliset tiedot. Sitten kun näiden tiedostojen kanssa työskentelee, niin nämä muutokset kannattaa tehdä aina yksi kerrallaan, eikä missään Wordissa tehdä niin, että apply all, koska siellä saattaa sitten tulla kaikenlaista fibaa. Tai vahinkoja sattuu. Sitten tästäkin oli pseudonymisoinnin kohdalla mainitsin, että kannattaa aina tarkistaa, että esiintyykö aineistossa sama henkilö mahdollisesti eri nimillä. Että ei ole tullut mitään tällaista, että no se Matti onkin nyt jossain kohtaa Pekka ja jossain kohtaa Juha. Ja sitten tämä nyt on tämmöinen aika käytännöllinen vinkki, että tätä tekstitiedoston anonymisoinnin suunnittelua voisit yrittää helpottaa erilaisilla erikoismerkkien käytöllä, josta sitten voi, kun pyörittää näitä tiedostoja, niin nämä henkilönimet esimerkiksi voi olla helppo pongata näiden erikoismerkkien avulla. Ja ihan tämmöisenä viimeisenä yleisenä, varmaan aika itsestäänselvänä vinkkinä se, että huolellisuus palkitaan tässäkin. Lopuksi keventävä sarjakuva, joka avautuu tietoarkistolaisille aika hyvin, en tiedä avautuuko se kellekään muulle, mutta Fingerpori on sopiva tilanteeseen kuin tilanteeseen. Kiitos.